Nyt se näyttää vilahtavan jotain. Kelepaa. Terve taas. Tänään olisi vuorossa sitten vähän erilaista ja pidempää videota. Mulla olisi tässä tällainen Perfect Order ETP. Ja lähdetään sitten unboxaamaan tätä. Itse tykkään kauheasti tästä kuvituksesta, mikä tässä on. Hyvät värit ja tampaksi siinä ensimmäisenä. Tietenkin lähdetään hakemaan Mega Tampax sirrinä ja kultasena. Sekä tietenkin tämä miautti. Ja tietenkin tätä aivan uskomatonta Clefairyä ja Dedenne. Bonuksena kelpaa myös tämä Pokepad. Jostain syystä Pokemon Company hylkäsi sen muovisen tarjottimen täältä ja vaihtoi sitten takaisin tähän pahviseen. Tässä on tämän ETPn promokortti, Turunt sekä kaikki muu sana ja nämä korttisuojat. Sekä kolikko. Niin sen aikaa kun minä tässä näitä pistän järjestykseen, niin muistakaa tykätä videosta. Ensimmäinen boosteri on tyhjä. Voitte kommentteihin jättää myös viestiä, että mitä kortteja te metsästätte tästä setistä. Toinen boosteri on kans tyhjä. Tää ei nyt oikein niin kuin toimi tämä homma tällä lailla. Neljä putkea ja mitään ei ole vielä tullut. Siitä vielä 5. putkeen eikä vieläkään mitään tullut. Nyt se näyttää vilahtavan jotain, että mikähän tää on. Miautti. Sanotaan, että tää on paras niistä perus EX-korteista, mitä tästä boksista voi tulla, että kyllä kiitos. Taas sitä kurkistaa ja kun jännitys tiivistyy. Megastarmia. Voiko olla niin, ettei me saada yhtäkään spessukorttia täältä? Näköjään voi olla. Spessuenergia sieltä tulee, mutta olisihan se tietenkin aina voi olla parempaa. Tämän ETPn ykköskortti on näköjään tämä promokortti tässä näin. Käydään vielä läpi, että minkälaiset nämä dividerit tässä on. Dividerissahan on kaikki Zygarden evoluutiot ja muodot. Nämä on oikein kivan näköisiä. Tällä kertaa omasta mielestä tuli takkiin, mutta sen kertaa sitten.